Voittaako kärsivällisyys itsepäisyyden vai vievätkö hermot mennessään? Rohkeat opettajat ovat tulleet selvittämään, ovatko he luotuja ammatilleen. Kestävätkö hermot koeviikkoon asti? Alkoholi, unettomuus, masennus, kofeiini. Tämä on Temptation Island TYK! Jomakka, että tosiaan olen Juha Markus Koistinen ja olen nyt kohta ollut täällä 1,5 vuotta täällä TYKissä rehtorina ja tulin tänne, koska halusin päästä tuolta pikkukylistä vähän suurkaupungin sykkeeseen. Ja törmättiin tuolla Virpin kanssa tuolla käytävällä yksi päivä ja siitä asti ollaan oltu aika erottamattomia. Niin, millainen hän sitten on? No, Juha Markus on yhteistyökykyinen. Hän ottaa työnsä hyvin vakavasti. Ja hän ottaa aina muut huomioon. Onko jatkopaikka vielä varaamatta? Oletko sinä alaikäinen, joka haluaa juhlia ilman huolia? Tässä sinulle jatkopaikka, jota ei tarvitse kunnostaa. Varaa ennen kuin se viedään nenäsi edestä. Tiboli, koska kopioiminen on halvempaa kuin omaperäisyys. Tervetuloa takaisin Temptation Island TYKiin. Ennen mainoskatkoa saimme tutustua ihastuttaviin rehtoreihimme. Ja nyt toivotamme heidät tervetulleeksi iltanuotiolle. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Arvon rehtorit, oletteko valmiita katsomaan videoita opettajista? Kyllä. Kyllä. Laittakaa kuulokkeet korville. Silmät saa sulkea, mutta kuulokkeet on pidettävä. Katsotaan ensiksi video koulun parhaasta ja ainoasta yhden matematiikan opettajasta, koulumme äitihahmosta sekä kurssivelhoista. Olkaa hyvä. Nonni, kiva nähdä teitä. Tänkin takarivi. Valehtelen. Ja tän vastaus on 2,3 tahi miinus 2,3. Jouni, tuut sä ottaa. Joo, mikäs siellä on sitten? Tää B-kohta. Joo, perjantai. Lähdetään keitolle, siis syömään. Jouni, voi vittu. Mikä tippu? Hyvää huomenta, rakas Mantsa Ykkönen. Olen tänään hiukan myöhässä. Voi ei, mitä niille mun energiapojuille kuuluu? Pitäisikö ne kastella? Toivottavasti niillä menee hyvin. Täytyykin muistaa kertoa kaikille niistä tänään. Ei, nyt Niina keskityt. Tässä kertausmateriaalia tunnilla. Nähdään pian. Eikö Niinan pitäisi tulla jo?
Joo, miskähän se on? Hei, oot, täältä on tullut Vilma-viesti. Mitä? Huomenta! Huomenta. Sanokaa kaikki mun huomenta! Huomenta! Kiitos! Joo, Joonatan. Niina, koska mennään syömään? Mitä ruokaa siellä on? Ihanaa, että sä kysyit. Me tänäänkin syödään lähikalaa. Miettikää kuinka hienoa, että me saadaan olla mukana tällaista, että me pelastetaan Itämeri ja meidän kaunis saaristo ja kaikki saaret. Mieti Joonatan, kuin hienoa tää on. Ja Ronja, säkin voit joskus olla töissä just näiden asioiden parissa ja susta tulee joku tutkija ja sit sä tutkit kaikkea vaikka savanneja, muista savannit, saahel, sarvikuonot, sateenkaari, akaasiat. Ne on niin tärkeitä juttuja. Ja se saahel... Ai saakeli! Ai sori Joonatan, sun pää oli kielellä, mut hei kattokas kaikki, siinä menee toi kylmä perunvirta ja on antit ja kaikkea. Ja muistakaa Enso. Menee toi kylmä merivirta ja sen takia sinne on syntynyt tää Saharan aavikkokin ja vähän sama juttu on tuolla. Mä luulen, että mä saan mun opintopisteet täyteen, mutta äsken mä laskin ja nyt mä en saakaan ja mä en varmaan valmistu, että mitä mun pitäisi niinku tehdä. En mä tiedä, tyyli laita jollekin Seijolle viestiä tai jotain. Kyllä ne kuitenkin keksii jotain uskonnon kursseja vaikka. Joo. Okei, tästä ei saa kyllä mitään selvää. Mä menen nyt käymään siellä. Moi, mä tulin niiden opintopisteiden takia. Joo, mä itse asiassa katoin jo. Ja mä katsoin sitä kurssivalikoimaa. Eli siellä oli semmonen kuin pullaleivontakurssi nousiaisten lukiossa. Se on 9-palkissa. Eli se on oikein mukavasti 8.30 lauantai-aamuisin. Ja mä itse asiassa tulostin sulle jo tosta ton kartan, minkä avulla sä pääsit sen lukiolle, koska se on vähän hankalassa paikassa. No, mä mietin, että olisiko ollut jotain uskonnon kursseja. Onko sä ihan varma? Mun mielestä tää pullaleivontakurssi on niin sun juttu. No. Mut jos on ihan pakko, niin me kysyt Tiinalta tai Anulta. No mä meen. Kiitos. Mitäs ajatuksia videoteissa herättää? Siis tämähän on aivan Ei tässä ainakaan videolla toistaiseksi mitään lukiolain vastaisia asioita ole esiintynyt, että ihan hyvällä mielellä Virvin kanssa tässä pystymme jatkossa vielä näitä videoita katsomaan. Niin. Joskus täytyy katsoa kauas nähdäkseen lähellä. Tässä välissä käymme kuitenkin pienellä katkolla. Palaamme myöhemmin. Nyt K-Market Linjurissa supertarjoukset. Viiltelyä kestävät saippuapullat vain 3,99. Poliittisesti sitoutumattomat naamiaisasut alkaen 20 euroa 7 senttiä. Vapehöyryn reagoimattomat palohälyttimet 949. Piimää juomistarkoitukseen nyt vain euro 95. K-Market Linjuri. Kyllä tiedät. Seuraavaksi pääsemme katsomaan videoita koulumme rauhanturvaajasta ja hiustyylien kuninkaasta. Huomenta! Me lähdetään purjehtiin nyt melujen kanssa tossa, niin mä olen vähän poissa, mutta ei se varmaan haittaa, tulee tosi hyvä sijainen teille. Avataan sit kirjat. Me oltiin siinä 5. kappaleessa. Eli meillä oli kotitehtäviä se 3. ja 5, niin onko säkin tehnyt ne? Mulla on opetus kesken. Anteeksi, mä oon myöhässä. Mä jäin koulumatkalla auton alle. Ja tänne sulla on myöhässä. Mun tuli vielä edetä ja mä ei juoda. Jos ei kiinnosta olla, niin voi lähteä pois. No niin, kuuluuko tässä mitään? Ei vastausta, mutta oletetaan nyt, että se toimii. Elikkä,
Meillä oli viime tunnilla aiheena funktiot ja yhtälöt, joten jatketaan tänään niitä uudestaan. Eikä aloitetaan varmaan kaikille, jotka on ollut mun kurssilla, niin tutusta sinifunktiosta. Tässä olla ihan oleellinen asia teillä. No niin, tää ei siis tosiaankaan kuulu lukion oppimäärään, joten tuun kysyä tätä kokeessa. Joten pidetään koe paperisena ja sinisellä laskimen käytössä. Ja mä myös lopettelen striimamisen tältä puolelta. Menkää laskea niitä tehtäviä, joita mä annoin teille. Hei Pertti. Mä en saa tästä laskettua sitä keskiarvoa tai sitä. Onko sun nyt tässä nämä oikeat sun arvosanat? Joo, tässä on niinku 4, 5. Joo. Kokeile kirjoittaa sinne se keskiarvo, sit sulut siihen ympärille ja sit maalaa siihen. Ei tästä tapahdu mitään niinku. Osaaks tää ketään käyttää tätä LibreOffice-sovellusta? Surkea sovellus. Sellaista. Mitäs ajatuksia nämä videot tässä herätti? Virpi, se näyttää ainakin aika musertuneelta. Ihan ei nyt pysytty siinä samassa sapluunassa, mitä kokouksessa ollaan sovittu, mutta mitään pahoja ylilyöntejä en nähnyt. Aivan. No, minäpä määrään teille nyt ainakin viikon verran saippua pahasta burnoutista. Ainakin näiden kurssivalintojen ajaksi. Kiitos. Tällaista on karu arki Tsykissä. Kiitokset rehtoreillemme ja palataan ensi jaksossa. Hyvää iltaa. Keskeytämme ohjelman tärkeän reportaasin vuoksi. Olemme saaneet harvinaista sisäpiirimateriaalia Turun keskustan sykkeessä sijaitsevasta eliittikommuunista. Sykin kirjeenvaihtajamme on nimittäin päässyt haastattelemaan näitä eliittikultin jäseniä. No niin Aino, miltä siellä näyttää? Joo, täällä nämä lahkon jäsenet elävät aivan tavallista elämäänsä. Lähdemme seuraavaksi haastattelemaan opiskelijoita ja opettajia. Apit tietysti. Apit, tietenkin. Abit. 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 Mut abit ainakin. Abit. Aika selvä. Apit. Apit. No epäluotettava ja vähän semmoinen tuuliviirimäinen. Jotka lähettää varvaskuvia. Joo, samaa mieltä. Näyttää jotain paviaaneilta. Apinoi. Narsisti. Ilkeä. Narsisti. Narsisti. Epärehellinen. Valehtelee sulle koko ajan. Ylimielinen ja pick me ja sellainen. Haisevat. Iso. Karvanen. Sellainen charmantti. Ja semmonen reipas. Ilopilleri. Komea. Bämmä. Olli-Jukka. Olli-Jukka ja sit on Lauri ja... Olli-Jukka. Johanna Koivista. Ihana Johku. Sitten on Ulampi. Kristian. Vähä-Heikkilä. Viherä. Brander. Jouni. Ja... Tiina. Jouni. Kalle. Tuija. Anne. Anu. Ja Tiina. No Puolalla mä en lukio. Luostari. Ei kun Puolalla. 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 Sanotaan Puolalla. Puolalla mäkin. $157. 1658. 42. 60. 1 537.
Tää on vaikea. 35. Joo, sellaista sieltä sitten. Kiitos kaikille haastatteluun osallistuneille. Takaisin studioon. Kiitos koskettavasta katsauksesta. Lähetyksemme alkaa olla lopuillaan. Vielä ehdit kuitenkin lahjoittaa opiskelijoiden tueksi ja allekirjoittamaan vetoomuksen YTL:n lakkauttamiseksi. Kiitos ja hyvää iltaa. Vaik nää muut mimit mua kattoo. Ei sun tarvi huoli, baby, mä oon sunkaan, ne menee vaihtoon. En mä ketään toista vois tälleen rakastaa. Mimit mua kattoo. Ei sun tarvi huoli, baby, mä oon sunkaan, ne menee vaihtoon. En mä ketään toista vois tälleen rakastaa. En mä tiedä, mitä tiedät. Siks mä haluun, et sä kerrot, et mä riitän. Meidän pitää jutella enemmän. Haluan tietää, mitä sulla on meneillä. Ja mä tiedän, etten oon näyttänyt sul, et sä oot mulle se.